No moro, se on Suurleuva täällä. Rinkkikulma videota pitkästä aikaa. Tossa mun vastapäätä on Janonen Raikki ja se on tehnyt tilauksen virvokkeesta. Ja nyt väännetään ihan aito, alkuperäinen ja original topolkka, toiselta nimeltään moottorikelkka. Ja kuten kaikki hyvät drinkit, tämäkin on kehitelty vahingossa Topon toimesta heinäkuussa, ei kun elokuussa. Se oli elokuussa 2023. Miksi kelkka ei ole oranssina? Se oli pisangamppari. Voi vittuko. Väärä viina. Mut tästä tuli nyt topolkka. Topolkka, morjesta. Ja Rike tilasi kelkan ja Rike sai topolkan, eli moottorikelkan. Se on siis piristetty versio. Ja aletaan rakentaa. Tää on Topon tyyli sinne päin, ettei oo mitenkään tarkkaa, mutta laitetaan. Täällä on jääpaloita, niin alkuun tommonen. Ja sitten perus viruvalge. Ja tätähän meni sellainen pieni loraus siihen. Olisiko se tossa? Tätä vielä varovainen, niin kuin Topokin laittaisi. Ja sitten tosta pisan ampon. Se on se väri, se on se juttu täällä. Haisee banaaniselle. Siitä väriksi. Ja jatketaan se ihan perus aplari suisel. Mitäs Raikki, onko jo kauhea jano? Joo. Se on tietysti yllättävää, että kun kelkaa on semmonen punaisen oranssittava, niin tuli ihmetys, että miksei tää oo sen värinen, kun kuitenkin pisan ampon on vihreä. Niin. Tässä on, nyt se on ehkä vähän liian laimeen värinen verrattuna Topoon. Ei kun minä just hokasin, että siis tiedätkö mikä ongelma tässä on? Tää vihreä lasi. Noin. Tää vihreä lasi, kato, se niin se näyttää todella. No, mut laitetaan pikku bisse sinne, eli ei kaljaa, vaan bisan amboni. No nyt? Nyt alkaa. Kato, hyvä tommonen pikku jantu. Mut nyt pitäis saada sekoitettua, se mulla tippuu toi sekoitin tänne maahan, mutta pyyhkästä. Ja tuolikin tippuu maahan, moi. Ei se mitään. Noin tosta. Onneksi ei mennyt tonne likaseen lattiaan, tää tippuu puhtaaseen lattiaan. Oot siinä muuten, tai muistat siellä, miltä tää maistui silloin siellä? No semmonen hedelmätarkin makuinen. Minä otan nimittäin pienen huikon. Mistä sä oot tästä jo juonut? En osaa sanoa, varmaan ylт ympäriinsä. On se topolkka. Aika jännä maku. Mutta ojennetaan se Raikille tuosta ja sit saa maistaa. Tässä on nyt topolkka. Mä tosiaan pyysin Topolta kelkan, mutta tämmösen sain. Mulla on hyvin syvä rakkaussuhde kelkkaa ajalta tosta 10 vuoden takaa, ehkä ne on vajaan 10 vuoden takaa, mutta tää oli mulle uusi tuttavuus, tämmönen drinkki. Mutta nyt lähdetään maistelemaan. Ensin haistellaan. Kyllä siinä banaani tulee. Edes siellä. Eiks toi pisan oo siis original banana liqueur? Joo, tää. Mut karun, niin siinä on hintti myös. Mikä? Exotic liveris. Joo. Se on raju. Siinä tulee appelsiini ja sitten siinä tulee se banaanikärki. Ja pieni semmoinen niinku exotic, joku passion hedelmä tai joku tämmönen, joku semmoinen. Tää on kyllä itse asiassa aika raikastava drinkki, en tykkää yhtä paljon kuin kelkasta, mutta äärimmäisen hyvää vaihtelua. Mut se onkin topolkka, eli moottorikelkka. Kyllä minä antaisin tälle varovaisen arvostelun 1-5, niin semmonen 4,1. Oho, on se raju. Semmonen tuli tänään kapteenin rinkkikulmassa ja Raikki on tyytyväinen virvokkeiden ystävä. Kiitos. Kiitos. Moi. Moi.